No niin, morjesta, morjesta. Mitäs täältä löytyy? Serpentiinien alta. Oho, munkkeja. Munkkeja. Nythän on vappuviikko ja täytyy syödä munkkia ja juoda simaa. Huom, alkoholiton simaa. No niin, mennään itse asiaan. Eli mähän nyt kokeilen syödä näitä munkkeja silleen, että en lipase tuota sokeria tuossa huulista. Katsotaanpas miten se onnistuu. Eipä siinä. Tässähän ei mitään aikaa oteta, niin saapas nähdä. Aloitetaan. Tähän on 10 munkkia. Hyvä. Eka munkki. Munkki. Ugh.
Siinä. Joo, alkuperäinen idea tuhoutui heti ensimmäisen munkin aikana. Ainakin tunnusti, että kieli kävi tuossa huulilla ja senpä takia aloin sitten syömään ihan ronskisti vaan. Mut hei, tässä oli tämmönen vappuaiheinen juttu. Niin tuota, ei muuta kuin hyvää vappua kaikille. Muistakaa hei tilata kanava. Vaikka se tilaa-nappi on punainen, niin se ei tosiaankaan maksa mitään, että pistäkää kanavatilaukseen ja kiitos kun katsoitte ja jakakaa kavereille. Se on moro.